mä näet kuin sen aiemmas. No niitä kiinnolaista tuotteet. Katkaisen me katkaisen mitä tärkeet piuhua. En sano mitkä viimeks. Ok. Mä muistan ala-asteen kun meidän koneessa oli tommoset. Mitä se sun malli laitota? Jos haluaa. Eipä niitä ole kätkä, mutta niitä aika perseessä koittaa juottaa irti. En mä meinaa siis kuvaan tää levy, näitä. Joo, siis silloin tietenkin. Tää ja sit vaan helvetistä yhdistää vaan auksit ja verran. Mä et saa ottaa ne ihan erilleen. Joo, se on siihen niinku sulatettu muodossa, saa vaan repistä siihen. Yks kiinni. Ei oo, ei oo main. Tällosta täällä ICT:llä. Ei oo pihtei. Musta tuntuu, että mä rikoin tän kuparin nauhan. Musta tuntuu, että mä rikoin. Miten sä onnistuit siinä? Kato. Nyt se jäi kiinni. Kävi näin. Se jäi tohon. Kiva. Mä saan juota. Saan mä sen juota. On hyvä. No se, sehän uppos aika lujaa sinne. Miksi kukaan hakenut pihtejä? Mä en pitty tiedä. Mykset. 450. Ai kääntyy niin paljon. Eikö 360 ole ympyrä? Totta. 360 no scope. Perseeseen. Ei Allu, onks täs ICT-asia tää kanavalla mainoksia? On. Ei ainakaan pitäis olla. Hyvä. Miksei oo? Koska me ehto ootas muuten... Koska mä tienaisin muuten liikaa eroa. Ei, me tarvitsemme sitä, että meiltä olisi varmaan aika nopeasti demonetaisettu.
Kyllä. Mä olisin meidän kiroillut yhteen klippiin 15 kertaa. Sitten mainokset lähtee. Ai ai, vielä joskus 2010, kun sai vielä kiroilla YouTubessa. Kyllähän se vieläkin saa. Niin, ainoa vaan tulee keltainen merkki rahalla. Kertainen, keltainen dollarin merkki tulee sanon terve. Onneksi mun videoissa ei ole mainoksia. Sitten mä sanon, että hei, mä en tarvitse dollareita. Niin. Tarvitse vaan euroja. Tarvitse pennejä. Ai niin joo, kato täällä on hauska, kun on magneetti sisällä, kato. Siellä on magneetti sisällä. Kato. Siellä on magnemite sisällä. Siis miten mä voin mahtua tähän ikinä? Mä en käy kuin magneetti. Mitä sä nyt onnistuit ton rikkomaan siis tolleen? Se on ihan huono. Repäsin sen ja sit se olikin vähän sen kiinni. Tässä on tämmönen pelitsoistikki, kato. Se on vibra. Se on vibra. Magneetti, etsi. Kos siinä on magneetti tässä? Tässä. Siihen sille vammaisesti. Hassulelu. Kuvaaja ei koske, kuvaaja kuva tai menee perseeseen. Jallu huusi liikaa meille. Sen takia uusi klippi vai joo. Siis miten tää vittu ikinä voinut olla missä kiinni? No en tässä vaan on ollut kiinni. Onks tehnyt, että sä katkasit sen johon sieltä sisältä? Sen takia se ei mene sinne enää. Tusei. Tai eikä se nyt niin vaikea ole tajua sinne. Se johto sinne. Ei ole. On. Joo. Ei se johto, mutta se johdon pääty on. Se on muuten sataa taas kunnon lunta. Et se on nyt se yksi niistä johdostarikki, niin ne kaikki muutkin on nyt silleen niinku, että se ei nyt toimi. Nyt tuntuu sun tää leikkaas koko johto. Ja sit sä näet sen jalulle tollasen, sä oot, joo, et se toimii. Se johto on tossa. Se päätö oli vaan kunnon. Onkohan tää mun juttu jo lähtee täältä irti jo. Mitä sä ryhdyt tähän noin juotoksilla? Tänne pois. Joo. Perseestä. Oho. Noin. Veli rohtelee, että sulle lui, kun mä en roti ole mulle ollut. Miltä nyt tuntuu? Se on ihan huono. Mä yritän laittaa se toimimaan, se ei toimi. Se johdon pää ei oo irti. Tees, että se on ihan huono. Mä sanoin, että se johdon pää. No niin, nyt on kuvattu, sä voit lopet.